päivää. Tänään on joulukuun eka päivä. Sen takia mä otan tämmönen joulukalenteri. Joo, joku tämmönen vähän erikoisempi joulukalenteri. Kyllä. Ja tuosta avataan aika luukku. Tuosta avataan niinku se näkyy. Joo, kannattaa se. Noniin. Siitä on taisi kuolla. Joo. Hyvä asia. Tosi hyvä asia. Jos haluat nähdä lisää, niin tilatkaa kanava. Ja tykätkää videosta.